Tämä meidän ratkaisu nimenomaan mahdollistaa sen, että se datan kerääminen on nopeata ja mikä on myös datan keräämisen toinen tärkeys on, että se on myös edullista, eli se on järkevä hintasta. Nyt kun me saadaan sitä dataa halvalla tai järkevää hintaa, niin nyt me pystytään alkaa tekemään tätä niin kuin ennakoivaa kunnossapitoa. Ja jos me katsotaan niin kuin teidän terveyttä, niiden kuntoa, niin samalla tavalla kuin ihmisessä, niin meidän kannattaa, jos me saadaan sitä meidän tietoa meistä itsestämme ja terveydestä ja me ennakoidaan sitä, niin silloin me pysytään paljon terveempänä ja on paljon halvempaa tietysti yhteiskunnalle ja sitten itselleenkin, että pysyy kunnossa. Kyllä siinä niin kuin tärkeimpänä tietysti puoli ja toisin on se, että tuoda niin kuin, päästä kokeilemaan ja käyttää sitä itse tuotetta käytännössä ja sitä kautta nähdä, että onko tästä ihan oikeasti hyötyä.